alueena Pyhäluosto on ehkä edelleen jossakin määrin niin kuin Edenin puutarha, että täällä on aika vähän meidän ymmärryksen mukaan semmoista niin kuin verissä päin kilpailua. Ja se ehkä johtuu siitä just, että tää on niin sympaattisen pientä vielä kaikki. Se muuttuu ihan varmasti. Varmaan lähivuosina täällä nähdään muutoksia, mutta jos mietitään sitä, että täällä on yksi kelkka safarifirma, tämä mainittu Pyhä Safaris, joka niin Haikosen perhe siinä on hoitanut tonttinsa hyvin ja varmaan hoitaa jatkossakin, että heillä ei ole toista niin kelkka safari-operaattoria, mikä voi olla taas sitten Ylläksen Levin näkökulmasta niin kuulostaa aika eksoottiselta ja hyvinkin niin kylämäiseltä. Ja sama juttu kanssa, että ei ole tosiaan muuta, ei ole toista jääkiipeilyoperaattoria niin, että kaikilla on niin se oma tonttinsa, mutta sillä euro ja aika tavallaan mittarilla me silti niin veljellisesti ehkä kilpaillaan keskenämme ja ainakin niin sparrataan silleen pitämään niin tuotteidemme laatu ja sen kesto versus hinta niin jotenkin tolkuhaminoissa. Ensimmäinen niin yhdessä tekemisen taso voisi olla se, että me palkataan toistemme henkilökuntaa tai tavallaan tehdään niin ristiin toisillemme töitä tällä alueella. Ne perushyveet, mitkä siinä pitää aina niin toteutua se, että meillä on se yhdessä jaettu näkemys siitä, että mitä se laatu tarkoittaa. Että me voidaan rauhallisin mielin tavallaan niin ristiin palkata toisiamme tai tehdä toimeksiantoja. Ja sitten on se, että sen pitää olla kivaa. Että tavallaan, että vaikka tilanteet on joskus nopeita, niin meidän pitää pystyä sitten riittävällä perusteellisuudella ja lempeydellä briefaamaan, että mikä tämä tilanne on, että kukaan ei joudu ihan liian kylmään veteen sitten hyppäämään. Ja kolmas ihan yhtä tärkeä kuin nämä kaksi muutakin on se, että sen euron pitää kilahtaa sitten molempien osapuolten taskuun. Eli kun tämä kolmijalka on tässä, niin se on hyvä yhteistyön lähtökohta. Sitten se seuraava vaihe yhteistyössä sen jälkeen, että me tehdään ikään kuin vapautuneesti toisillemme työtä ja keikkaa on se, että me tehdään tuotteita, missä me käytetään vaikka toinen toistemme tuotantovälineitä ja siitä voi olla esimerkkinä vaikkapa nämä Luoston ametistikaivokselle tehtävät retket, että missä on sitten 3 kumppanusta. Esimerkiksi tämä sähkömoottorikelkkaretki, että siinähän nämä kumppanit on Luoston ametistikaivos, sitten Sunny Morning Resort, jolla on sähkökelkat ja Bliss Adventure. Eli 3 yritystä tuo osaamista ja tuotantovälineitään yhteen ja siinä tapahtuu se yhteistyön ihme, että kukaan ei edelleenkään investoi senttiäkään, vaan me saadaan vaan synergian kautta sitten ainutlaatuisia tuotteita ja palveluita. Ja sitten kolmas taso, mikä on vähän semmoinen meidän toistaiseksi saavutettu maksimitaso, että perustetaan yhdessä osakeyhtiö tai siihen rinnastettava organisaatio, minkä kautta ruvetaan toimimaan. Ja yksi sellainen esimerkki on tämä tila, missä me ollaan tällä hetkellä Pyhä Info. Eli tässä on puolenkymmentä pyhätunturilaista yrittäjää, jotka on tämän tasavertaisina kumppaneina perustanut sillä ajatuksella, että tämä tukee kaikkien elinkeinoa. Ja toinen ihan samanlainen esimerkki on tuo Kallion seikkailupuisto Pyhäkuru, joka on myös tällainen hyvin handmade in pyhä juttu. Että hyvä esimerkki siitä, että yksikään niistä osakasyrityksistä, perustajayrityksistä ei olisi ihan varmasti pystynyt sitä tekemään yksin. Mutta tavallaan kun siinä on 5-6 toimijan resurssit, niin sitten se yhtäkkiä onkin mahdollista. Että se nyt ei ihan heittämällä tullut joukkuesuorituksenakaan, mutta se oli mahdollista ja se onnistui. Että tavallaan tämä kolmijako, että vapautunut yhteistyö yritysrajojen henkilötasolla, sitten yhteiset tuotteet, missä jaetaan yhteistä osaamista ja tuotantovälineitä, ja sitten kolmantena tämä, että perustetaan yhdessä firma ja ruvetaan sitten tekemään jotakin sellaista, mikä lähtökohtaisesti tukee kaikkien toimintaa. Se mielenkiintoinen pointti yhteistyössä on se tietty herkkä viritteisyys, mitä siihen sattuu, mitä siihen liittyy. Että se on vähän tietynlainen kauhun tasapaino. Että se on periaatteessa helppoa, mutta käytännössä ei aina. Ja tyylin 98 Helsingissä edellisessä elämänvaiheessa istua Napotin koulutuksessa ja sinne tuli semmoinen nouseva business saarnaaja kertomaan meille, miten hommat hoidetaan. Ja tämän kaverin nimi oli Jari Sarasvuo. Ja muistan Jari Sarasvuosta lähinnä sen, että ihan oli hyvät energiat ja pöhinät. Ja mä muistan yhden asian, joka tuntui tärkeältä
Ja se hänen neuvo meni näin, että kuinka töissä, työpaikoilla ja ihmisten kanssa toimitaan. Ja se virke kuului näin, että ensin sovitaan mitä tehdään ja sitten tehdään niin kuin sovittiin. Ja aika yksinkertainen elämäohje, mutta tämä ei ole sitten ihan aina toteutunut. Esimerkkejä siitä, että esimerkiksi siinä vaiheessa, kun me ruvettiin kehittämään ja kehitettiinkin tämä sähkömoottorikelkkatuote Pyhältä Luostalle. Kun meillä oli ensimmäinen asiakasryhmä tulossa sinne, niin me tiedettiin, että siinä on lapsia ja pieniä lapsia ja vanhempia, että niillä ei vaan onnistu se kelkan selässä keikkuminen sitä koko about mutkittelevaa 30 kilometriä. Että matkanjärjestäjä oli sitä mieltä, että näille äideille ja lapsille, mitä oli tietty määrä, että kannattaa heidät hoitaa Luoston päähän sitten pikkubussille ja he hyppää siellä sitten siihen loppu grande finaaleen mukaan. Että siinä on vähän tasaisempi baana sitten mennä sinne kaivokselle, että saavat myös tämän kokemuksen. Ja sovittiin sitten meidän paikallisen naapurin kanssa, että hän toimittaa sinne reen valmiiksi, että kun meidän oppaat tulee sinne sitten sen sähkökelkkasaattuen kanssa, niin panevat siinä sitten reen perään, niin pääsee sitten perheen pienimmätkin sinne mukaan. No annahan olla, sillä tuli oppaat sitten tämän ekan ryhmän kanssa hyvissä täpinöissä siihen parkkipaikalle, mikä oli sovittu, että otetaan siitä se reki perään, niin sitä rekeä ei ollut siinä. Ja se on tietysti vähän nihkeä tilanne, kun sä oot ikään kuin asiakkaiden kanssa siinä paikalla ja siinä töröttää hangella, niin sitten käsi kädessä pari äiti-lapsi-kombinaatio, räkää valuu ja vähän paleltaa ja olisi kiva päästä elämässä eteenpäin. Ja tietysti eipä se nyt ollut ihan hirveästi tehtävissä, että koska sitä rekeä ei ollut, niin ei ollut ja meidän piti sitten ammetistikaivoksen porukan kanssa ruveta juonimaan siihen muita transportaatioratkaisuja. Ja me saatiin yhdessä sitten ammetistikaivoksen hyvällä, väkevällä yhteistyöllä homma hoidettua, että saatiin pienille lapsille ja heidän äidelleen kuljetusta pystyvät liittymään sitten ryhmään siellä Lampivaaran kahvilalla ja lähtemään siitä sitten alkuperäisen käsikirjoituksen mukaan samalle kaivoskierrokselle, mikä oli se tärkein homma. Kun tämä oli yksinkertainen asia, mikä oli sovittu, miten toimitaan, niin tämä oli vaan semmoinen pieni avokämmen meille semmoinen kannustava ja muistutus siitä, että yksinkertaisetkaan asiat ei vaan aina toimi. Ja tämä meni sitten sillä tavalla, että sitten soitettiin, kun se lumipöly oli siitä laskeutunut, että sille kumppanille, kenen piti toimittaa se reki sinne, että mitä tapahtui, että oliko tässä joku väärinkäsitys. Niin sitten tämä kaveri, niin en tiedä mitä siinä oli varsinaisesti tapahtunut, mutta hän sitten vaan vastasi siihen, että hänellä on tuon peräkärryn kanssa ollut vähän ongelmia, että ei hän kerennytkään tuoda sitä. Ja tietysti peräkärryongelmat on harmillisia, mutta kannustimme häntä voimallisesti, että jos joskus vielä tehdään tämän tyyppistä yhteistyötä, en ole ihan varma tehdäänkö, että hän etukenossa kommunikoisi. Esimerkiksi teki sen yhden puhelun ja sanoisi, että hei, että mä en pystykään hoitamaan sitä omaa rooliani tässä yhteistyössä, että ehkä haluatte huomioida tämän jollakin tavalla. Eli tavallaan tässä yksinkertaisessa esimerkissä tulee vaan esille tämän yhdessä toimimisen herkkyys ja hauraus, että heti jos joku ei lunasta sitä luottamusta siinä yhtälössä ja jostakin syystä pysty hoitamaan sitä omaa tonttiaan ketään sormella osoittelematta, niin jos se ei luhistu siihen, se vaatii ainakin aika väkevää improvisointia sitten siltä ydinorganisaatiolta, joka sitä hommaa hoitaa, joka on tehnyt siitä taas sitten lupauksen omille asiakkailleen. Ja tämän toinen puoli on se, että pitää muistaa vitoset ristissä arvostaa niitä yhteistyökumppaneita, kenen sanansa pystyt tasan luottamaan, että homma toimii. Että jos sanotaan, että se reki on siellä puolelta, niin se on ehkä siellä jo 15 minuuttia etuajassa. Ja tavallaan muistaa kommunikoida se myös näille kumppaneille, että sitä ei oteta mitenkään itsestäänselvyytenä. Ja toinen semmoinen elävän elämän esimerkki siitä, että yhdessä tekeminen, se on dynaaminen tilanne. Ihan samalla tavalla kuin juteltiin siitä vaikkapa verkkosivuista, että se on enemmän prosessi kuin projekti, niin sitä totisesti on myös yhteishankkeet. Ja siitä sellainen ihan hyvä esimerkki on vaikka tämä Pyhä Info Oy. Eli meillä oli tässä puolenkymmentä eri yritystä, jotka tämä oli perustamassa, jotka tunnisti, että tässä olisi heille selkeät intressit olla tässä mukana. Ja se oli tietyllä tavalla ennaltaehto tähän mukaan tulemiseen, että kaikille tämän pitää palvella osakasyrityksille sitä heidän ydinliiketoimintoa. Oli se sitten vuokravälinefirma tai opasvälinefirma. Mutta sitten tässä on ehkä 2, mahdollisesti 3 semmoista yritystä, joka on, ei ole enää yhtään varmaa, että toteutuuko heille
se etu tässä, että kuormittaako tämä enemmän vai tuoko tämä niin jotakin lisää heille. Ja kun edelleen otetaan huomioon just tämä lähtökohta, että nämä on hyvin pieniä niin mikrokokoisia yrityksiä, niin kaikki kuitenkin yhteisponnistukset se niin ottaa jotakin, koska jos se niin vähän, että jotta se voi antaa jotakin, niin on taipumus myös, että se jotakin ottaa ja toivotaan, että se antaminen on voittopuolista siihen ottamisen suhteutettuna. Mutta tässä on semmoinen tilanne, että nyt meillä on sitten osa toimijoista semmoisia, että ei ne ole enää yhtään varmoja, että haluaako ne, onko heillä resursseja ja vähän niin kuin Suomeksi, että kannattaako heidän olla tässä mukana. Ja musta se tarinan opetus on siinä, että tämä nyt on semmoinen hyvin niin kuin business as usual tilanne. Että eihän nämä ole mitenkään sellaisia niin kuin elämänmittaisia avioliittoja, että se on jotenkin niin kuin pilalla, jos sitä kuvioa pitää muuttaa. Että jos osa on sitä mieltä, että tämä ei heitä palvele, niin pitää olla matala kynnys lähteä myös toiseen suuntaan ja sitten ehkä katsoa, että onko alueella jotakin muita toimijoita, joilla olisi intressiä tulla tähän mukaan. Että ei nämä yhteistyökuviot olisi sitten yhteistuote tai yhteisyritys. Eihän nämä ole itse tarkoituksellisia, vaan sen pitää palvella niitä yrityksiä, niitä osakkaita, jotka panee kuitenkin aika paljon duunia siihen. Ja jos tilanne muuttuu, niin so be it. Se on ihan normimeininki. Kilpailusta on tietysti syytä puhua myös. Ja jos miettii nyt niin Bliss Adventuren kautta, niin sitä tietyllä tavalla ei ole ja tietyllä tavalla on. Ja se tapa, millä sitä ei ole, on se, että koska meidän tuotteet ja palvelut on sellaisia, mitä muilla ei ole, niin me ollaan periaatteessa tai yhdestä näkökulmasta tarkastettuna turvassa, koska kukaan muu ei tarjoa oikeastaan koko Itä-Lapissa tai Lapissa jääkiipeilypalveluja. Kukaan muu ei tarjoa vaikkapa arktisten selviytymistaitojen minityöpajoja, mitä me tarjotaan. Ja kukaan muu ei tarjoa nyt vaikkapa sitten noita sähköisiä tuotteita, oli ne sitten opastettuja retkejä sähköfättäreillä tai sähkökelkoilla. Et siinä mielessä me ollaan vähän sillä omalla saarekkeillamme, mutta ymmärretään hyvin, että se varmasti joku päivä muuttuu. Ja taas sitten se toinen puoli sitä, millä tavalla kilpailu on hyvin konkreettisesti läsnä, että mehän kilvotellaan, jos ajatellaan matkailuasiakkaita, niin kahdesta niukasta resurssista. Ja toinen on asiakkaiden aika ja toinen on asiakkaiden eurot. Eli kun tänne tulee vaikkapa nyt sitten, oli se Hollannista, Hongkongista tai Hondurasista, niin se voi olla semmoinen, sitten olkoon sitten se klassinen once in a lifetime bucket list matka, että ollaan 5 tai 6 aktiviteettipäivää Lapissa. Ja vuorokaudessa on tietyt tunnit, milloin niitä aktiviteetteja voidaan tehdä, ja itse kullakin matkailijalla on tietty budjetti. Eli ihan samalla tavalla meidän toivottavasti edukseen erottuvien palvelujen kanssa kilvottelee vaikkapa tuosta nyt vastapäätä löytyvä Pyhä Safaris, hyvin hoidettu firma, jolla on vaikka ice karting, eli tämmöinen jääradalla tapahtuva mikroautoilu. Et se kestää suunnilleen saman verran kuin jääkiipeily ja se on suunnilleen saman hintainen. Eli pitää tunnistaa niissä omissa tuotteistaan se arvo ja ainutlaatuisuus ja sitten yrittää veikata, että paljonko siinä on sitä ainutkertaisuuspreemiota, minkä voi ikään kuin katteeksi siihen laittaa. Sen jälkeen, kun sä oot laskenut, että paljonko tähän menee opastyötä ja paljonko näihin varusteisiin ja välineisiin menee. Että se kulumatematiikka on laskettu, että mikä on se minimi, mikä tämän tuotteen pitää maksaa, ettei itse joudu maksumieheksi. Että se ei ole varsinaisesti tavoiteltava. Niin paljonko sä voit laittaa sen päälle. Siinä tulee tavallaan sitten se, että mitenkä makea se tuote on suomeksi sanottuna, että erottuuko se, onko se parhaassa tapauksessa ainutlaatuinen, onko se jännä, liittyykö se jotakin visuaalista, mikä on myös kiitollinen asiakkaille taltioida ehkä jakaa se omilla kanavilla. Eli tällä tavalla on vähän saman aikaan tosiaan ei kilpailun tilanne ja sitten hyvinkin kiihkeä kilpailun tilanne tuotetasolla.